Morjens kaikille! Ja tällä kertaa pelaillaan taas Minecraftia ja jatketaan tätä vielä projektia ja jäi vähän HP viime kerrasta alaspäin. Elikkä joo, ei mitä puuta halu sulatella. Hyi piuta, minä haluan pitää puuta sulatella. Minä olisin nyt puuta heti kuvauksessa sulattelemaan, vaikka minä haluan sulatella puuta. Mitä järkeä siinäkin oli, en mä tiedä. Viime kerralla me tehtiin tätä meidän projektia vähän sen, joten ehkä mä haluan kuitenkin tehdä tämän uuden lapion, koska meillä vähän viime kerralla kärsi toi lapio. Niin ehkä nyt sitä pystyy olemaan parempana. Eli tosiaan jo, me viime kerralla tehtiin tällaisia vähän tämmöisiä projektimuotoisia juttuja vähän tänne. Mutta nyt olisi tarkoitus rakentaa tänne jotain uutta. Viime kerralla hakkasin puuta ja vie ihan arvoin, mitä mä tekisin, mutta ainakin näillä mä olin viime kerralla varmaan ajattelin, että tekee jotain, mutta hetkinen. Ja mä keksin, että vois vähän tällaisia, tällaista projektijuttua alkaa vesäämään tänne, jos tää näyttäisi ihan hienolta musta. Mä en tiedä sitten, mitä näyttää tää mun ihme rakennelma sitten, kun tää on valmis, mutta ei tarvitse vielä olla valmis, kun tässä on vielä paljon työtä ja kaikkea. Ja mulla tuli mieleen, että vois tähän laittaa, lisätä tällaista laakkua, koska se näyttäisi ihan näiden päällä hienolta. Ja tosiaan, kun mä tätä videota kuvaan, niin minulla on vähän nuhaa ja yskää, mutta ja kaikki voi miettiä, missä on nuhaa ja yskää. Ja se oli silleen, että mä tulin yhtenä päivänä kipeäksi, mutta en mä silti hirveä kipeäksi tullut, koska mä jaksoin syödä kaikkea pannaria ja kaikkea vastaavaa yhtenä päivänä. Ja sitten sen päivän jälkeen mä jaksoin kuvata videoita pelistä, kaikki tietää. Mutta mä en tiedä, oliko se silloin vielä, mutta ainakin en mä hirveän kipeä ollut, kun mä maistuu tosi hyvin kaikkea hyvää herkkuruokaa vastaavaa. Ja melonikin mä menin. Niin en mä pysty hirveän kauhean kipeä ollut, koska mulla on peli hyvin näitä tämmöistä ruokaa. Ja taas en mä kerto teille vielä, mutta nyt mä kerron siitä. Ja tosiaan meillä loppu puu kesken. Vähän ärsyttävää. Mut tommosta kerrottavaa on. On mulla nyt vieläkin parempi olo kuin oli eilen. Eilen mulla vuoti kauheasti silmät. Ja se ei ollut hyvä juttu. Ja mulla oli eilen räkää juttu, koska ja vähän kovempi yskee pahempi. Silmät ei oli vähän paha, kun silmät vuoti ja kaikkea tuli. Mutta nyt ei enää vuoda silmät. Elikkä voisin sanoa, että nyt mä jaksan vielä enemmän kuin mä oon jaksanut niillä päivinä. Elikkä nyt on tosi parempi olo. Että ei mikään semmonen hyi olo, koska siis ei tavallaan ollut se tauti, mikä mulle tuli, niin ei se tavallaan ollut mikään semmonen jättimäinen tauti, koska mähän jaksoin vetää silloin kaikkea tällaista ruokaa vastaavaa, koska mut me tiesin, että mulla oli kuumetta, kun me tunsimme itsessäni kuumuuden. Nahkaa me ei ehkä tarvita, vai tarvitaanko? Ei tarvita, mutta mennään nyt vaan sulattelemaan ruokaa, että tommosta kerrottavaa mulla oli teille. Ja tosiaan tää projekti on nyt alkanut vähän erilaiseksi muuttumaan, mutta tänäkin puolet tulee sitten jotain, mutta mä en vielä tiedä mitä. Mä tota puolta vähän sen ekana teen ja sitten itse rakennan toista puolta. Ihan kivasti. Miksi mä en tota mun toista uunisulattamaa oo käyttänyt? No, aika näyttää vaan se joskus käyttää tulevissa Minecraft-videoissa, jos mä vaan ja haluan käyttää, mutta en mä tiedä, onko se kauhean käytännöllinen sitten, jos mä käytän sitä, mutta silloin tulee paljon sulatettavaa, että vois käyttää tota isompaa sulattamaa, mutta miksi mä edes tein sen? Näin se oli vaan kuin korisen juttu, mitä mä silloin hain siinä, mutta
Eipä siinä mitään. Saatiin nyt lihat sulatettua ja näin. Ja päästään syömään itsemme, että me ei päästä jäädä kuoliaiksi. Noin. Ja tää puu pitää tehdä valmiiksi. Koska me tarvitaan tätä puuta, niin sehän löytyy tästä. Se on hyvä juttu. Tätä puuta mä vähän tähän ajattelin koristeeksi viime kerralta. Mä sen ehkä vähän niin kuin aavistin. Pitää muuten tämän tai näiden kahden projektivideon jälkeen mennä katsoa se YouTubesta ja tutkii, että... Mut mä veikkaan, että mä tämmöstä tyyliä hain tähän. Mut tosiaan, jos olen väärässä, niin sitten minun pitää muuttaa sitten tämän videon jälkeen, kun tämä tulee ilmi YouTubeen, niin pitäisi seuraavassa videossa muuttaa se, mutta... Enpä minä sitä muuttelemaan, jos mä olen oikeassa, ja mä välttämättä saatoin olla ihan oikeassa. Ja tosiaan tämmöstä designia ajattelin tällaisen tehdä. Ja nyt sitten saatiin tää puoli vähän niin kuin tehtyä taas eteenpäin. Tää toinen puoli, jota mä en ole vielä tehnyt niin paljon, niin sitä pitäisi alkaa rakentamaan. Ja tää on se mun tyyli, mitä mä nyt tein. Näin. Ihan okolta näyttää. Paitsi, että tää on vähän erilainen, mutta ei haittaa. Teen, mikä sen teen. Ihan hyvältä nämä molemmat näyttää silleen, että ei nää ole mitään pahoja sisustuksia, mitä mä nyt tänne tein. Käyköhän tää yhteen? No, tää kelpaa tälleen. Vaikka nää on... Koska mä tein tällaisen designin nyt tähän jaksoon, niin ei mua sen verta nyt haittaa. Ihan hienolta varmaan sitten loppujen lopuksi näyttää tää mun projekti, kun mä saatan valmiiksi. Kun tää on aika pitkään menevä projekti, mutta... Tässä kiirtää tällaisella Minecraft-projektilla on, jos haluaa tähän erilaista designia eri paikkoihin, niin kai se nyt hienommaksi tätä paikkaa saapi, kun tekee lisää videoita ja niiden videoiden kautta tämä paikka muuttuu ihan paljon. Sitten se tulee lopulta niin hienoa, että te ette arvaakaan siellä ruudun toisella puolella. Ja joo, vielä vähän lapio heilumaan, että saadaan tähän pientä tämmöistä hienoa lattiaa. Ja sanon vielä, että hän tulee vielä paljon kaikkea siistiä juttua, mutta mä en ole vielä ihan päättänyt mitä juttuja, mutta pikkuhiljaa mä oon tätä tehnyt ja te olette nähnytkin, että mä oon tätä pikkuhiljaa rakennellut tänne, että voi olla, että mä ihan heti saan tämän valmiiksi, mutta se saattaa olla joskus episodissa joku vastaava, mutta tämmöstä designia mä oon tätä tehnyt. Se näyttää aika hienolta. Se voisi muuten nyt alkaa vähän tätä paikkaa rakentamaan, mutta ensin mä menen tutkimaan vähän tämmöisiä designeja. Mitä voisi tehdä ja joo. Mut ei kun muuta vähän puhuttaille monstereita. Mulla on semmonen hyvä idea visio, mutta mistä mä sen saisin tehdä hienommaksi, mutta mä haluan nyt vähän mennä huuttaa monstereita, kun ei ole pitkäaikaan videolla huuntattu näitä monstereita ja jombejakin tekisi mieli huuntata. Vähän tuli XP:tä. Ei ollut paljon, mutta riittää. Creeperi! En mie halua creeperin lähellä. Ärsyttä. Ihan ymmärrettävä myös. Mutta eiköhän mennä nyt nukkumaan, koska meillä on aika iso uurastustyö. Niin, tossa oli taas vähän semmoista projektia jatkamista, mutta saa sitten nähdä... joitakin episodien päästä, että minkälaista tästä tulee, mutta vähän... mä säikähin ihan tota creeperiä. Mulla oli pomppa sydän siihen. Mä en tiedä, miksi mä säikähin creeperiä, mutta... Mä olin omissa etuissa, mä en nähnyt tota creeperiä. Mä olin silleen... Mä säikähin sitä creeperiä. Varmaan ihan normaalia tässä tilanteessa säikähtää creeperiä, koska creeperiä on aina ihan haksi säikähtää.
Ei tälleen. Hyi! En mä tällaista lapiota tarvitse. Mitä mä teen? Ilman niinku en tiedä itekään mitä mä teen. Äsken mä tyyliltin puuta tuohon tehdä, mutta tota lapiota mä en tarvitse enää, kun se on roska. Ja tää tie. Mä säikähin ihan äsken, kun mä toi creeper räjähti, mutta nyt mä näen ton creeperin tuolla pusikossa kaikkova. Tot, kai tekin näette sen. Eihän se ole vaikeassa paikassa nähdä. Mut tosiaan. Nyt en sitten mennä. Mä näin ton skeleen ihan helposti. Mä oon vähän myös pidän tästä pelimaailmasta kiinni, että näetän. Vähän täällä mennä. Mut vähän tämmöstä lisäs tohon meidän projektiin, että seuraavaksi sitten pitäis varmaan jotakin lasijuttua sinne tehdä. Voi olla, että vielä tekee mitään lasia, mä en tiedä. Toki tää skeleton nyt mennään hoitelle tästä. Sinä kaveri, olet nyt kuollut. Space voi kuolla, mutta... Tonne mä en mene, siellä on paljon creepereitä. Ja tuossakin on yksi creeperi. Siihen käy suuntaan mä en ehkä mene. Mun pitää ehkä vähän taktikoida täällä, kun täällä mun alueella on ollut vielä paljon näitä creepereitä. Jotka haluu kuolluttaa sut ja tappaa. Vähän ilkeetä. Mutta creeperit räjähtää aina pelaajan lähellä, niin se on normaalia. Ei ehkä niin säikähettävää toi ollut, mutta mä en halua räjähtää. Ja se on ärsyttävää, kun talot räjähtää tai